Moro! Mä oon Tere Sammanlahti ja tässä tulee muutama sananen Espoon ampumaurheilukeskuksen tilanteesta. Te, jotka olette seurannut mua vähintään viime kuntavaaleista asti, niin tiedätte, että mä oon reserviläisampuja ja ammunaharrastaja muutenkin. Ja on ottanut sydämen asiakseni edistää tätä Espoon ampumaurheilukeskusta, jonka on tarkoitus tulla tuonne MSUn kulmakorpeen. Ja halusin vaan Tehdään nopean updatein siitä, missä ollaan menossa ja mitä on saatu aikaiseksi. että jää semmoista kuvaa, että se vaan puhuu lämpimikseen ja ei saa mitään aikaiseksi. Mutta mä ei pian ainakaan tämän asian suhteen paikkansa. Nimittäin heti kuntavaalien jälkeen niin, äh, ruvettiin puuharyhmällä äh, edistämään tätä projektia, miettimään, että miten näitä asioita saadaan eteenpäin. Ja on tehty kulisseissa töitä äh, koko ajan ja on päästy siihen tilanteeseen, että, että, suunnitteluvaraus on jätetty tuonne Espoon kaupungille asiasta, ja te näette tässä karttakuvassa sen alueen, mistä sitä suunnitteluvarausta on pyydetty. Mutta pikkusen historiasta, mitä tässä viimeisen muutaman vuoden aikana on tehty, niin on siis koottu puuharyhmä, johon kuuluu Suomen ampumaurheiluliiton porukkaa, erilaisia muita intressiryhmiä, ampumaurheiluseurojen edustajia ja niin edespäin. Ja tämä puuharyhmä laajenee tietysti koko ajan sitä mukaan, kun projekti menee eteenpäin. Tarkoituksena on saada kaikki mahdolliset intressiryhmät tähän mukaan. Ja tietysti vielä sitten tuolta niin kuin harrastepuolelta, oli se offroadia tai motocrossia tai rakettiporukkaa tai mitä tahansa, joiden toiminta sopisi tähän naapurustoon ihan mainiosti, niin mukaan edistämään tätä tätä Kulmakorven alueen kehittämistä. Mutta sen kuntavaalejen jälkeen, kun tämä ryhmä saatiin kasaan, niin on kokoustettu aktiivisesti, tehty suunnitelmia siitä, miten, miten tuota, mahdollista ampumarvotan yhdistöstä kehitetään, miten saadaan asioita eteenpäin, mitkä meitä jarruttaa, ja mitkä intressiryhmät ja niin edespäin. Ja nyt tietysti koko tämä projekti on enemmän tai vähemmän panttivankina tässä Espoon pohjois- ja keskiosien yleiskaavan, eli tuttavallisemmin POKEN-valituskin, ja nyt tämän vuoden, eli 2023 tammikuussa, tämä yleiskaava tuli tuolta hallinto-oikeudesta takaisin. Kaikki nämä valitukset, mitä siitä oli tehty, niin oli, oli, oli tuota, hallinto-oikeus hylännyt, mutta jatkovalituskierros oli mahdollinen ja, ja valitettavasti näitä jatkovalituksia sitten tuli, joten tämä yleiskaava on siellä. Hallinto-oikeuden nyt vähintään seuraavan vuoden edelleen äh, jumissa, mutta sillä aikaa voidaan tietenkin edistää tätä, tätä tuota, muuta hallinnollista työtä. Mutta mut se on lyhykäisesti se, missä ollaan menossa. Mä näytän tässä kuvassa, näette sen alueen tosiaan. Eli tämä on tämä äh, kulmakorven, jos otetaan tämmöinen vähän isompi kartta, niin tuossa menee Turun väylä ja täällä on MSO kaatopaikka ja täällä on kulmakorven, täällä on tällä alueita ja niin edespäin. Ja, ja tämä on tämä äh, ampuma-alue, mitä on ajateltu siihen tehtäväksi. Ja te, joita kiinnostaa, että no mitä ampuma-urheiluharrastusmahdollisuuksia tämä puuharyhmä on tänne ajatellut, niin meillä on visiona, että kaikki tuota, mahdolliset lajiharrastusmahdollisuudet tänne pitää saada, mikä vaan järkevästi on mahdollista. Ja suunnitteluvaraushakemuksen mukana on visioitu tämmöisestä kattauksesta, eli, eli myös tarkkuusammuntaan mahdollisuudet, mutta, mutta myös tuota lyhyemmille kiväärimatkoille toiminnan ammunnallisen ää, ratoja ää, mahdollisimman kattavasti, haulikkoradat kattavasti, ää, hirvirata ja ampumahiihdon ampumapaikka ja, ja tuota ja tätä ampumaa, tai ampumaa, ää, ei tässä näy, mutta ajatus on se, että esimerkiksi nuo tuota, ladut niin kiertäisi täältä ää, takapellon Tuota kautta, jos tänne saadaan mahdollista ja sitten tämän ampumaurheiluradan tähän saisi useamman kilsan tuota, kivan lenkuran ja sille sitten vielä tuon ampumapaikan. Mutta tässä niin kuin kaikissa lyhykäisyydessään, tässä mennään, ollaan vähän niin kuin vankeja, ei voi mitään, mutta asiat menee jatkuvasti eteenpäin ja, ja jos sulla on yhdistys tai, tai tuota joku muu intressitaho, joka olisi mahdollisesti kiinnostunut tähän projektiin osallistumaan ja erityisesti kiinnostunut rahoittamaan, niin pyydän olemaan yhteydessä allekirjoittaneeseen. Mä vien sitten tuota hyvää sanaa projektiryhmälle eteenpäin ja niin kuin sanottu, että kun tämä, tämä projekti tästä laajenee, niin yhä enemmän intressiryhmiä tulee mukaan ja tarvitaan mukaan tähän kehittämiseen. Mutta tämän pidemmittä puhetta tässä on Espoon ampumaurheilukeskuksen tilanne tällä erää ja, ja tuota, palaama kenties myöhemmin asioihin. Jos haluatte tukea tämmöistä ampumaharrastusmyönteistä ehdokasta tulevissa eduskuntavaaleissa, niin mä oon Teresa Mallahti kokoomuksen listalta ehdolla Uudellamaalla ja mun numero on 78. Muistakaa äänestää viisaasti. Palataan ensi kerralla asiaan. Samoro.